Kiitoksia puheenjohtaja. Tuli ihan tänne pönttöön, kun meni niin tunteelliseksi tuo homma. Mie en ota tuohon kärkkäisen asiaan kantaa sen enempää. Ja totean vaan siihen, että yksi vanha mies mulle sanoi, että kommunistit haluaa tehdä demokratiasta kallista valittamalla. Semmoista se on. Tässä oli tämmöistä... Mikä? En tiedä. En ole jutellut hänen kanssa. Voi olla. Tähän vihreille tievoksi, niin ensinnäkin tämä lisäys, eli lisättäisiin niin kiintiöpakolaisten määrää, niin minulla kiinnostaa tietää, että meillä ei ole kuulemma tiedossa, että tuleeko sitä säästöä, jos ei niitä oteta yhtään, niin onko teillä tiedossa, että minkä verran tulee elinkaarikustannuksia, jos niitä otetaan? Vai onko tässä kyseessä vain kulujen kasvattaminen silmä kiinni? Tulisi näin niin ensimmäisenä mieleen. Rasistiksi on kivaa haukkua, mutta sitten kun aletaan lukuja puhumaan, niin se onkin sitten eri asia. Onko teidän mielestä meillä varaa Rovaniemellä ottaa nykytilanteessa XX määrä kiintiöpakolaisia vain sen vuoksi, että se on vihreästä kivaa? Kun meillä on oikeasti talous hoidettavana. Kaikista kustannustehokkain auttaminen tapahtuu sillä paikan päällä, siellä kohteissa, siellä pystytään jeesaamaan. Minusta se on ihan ok. Miksi ne pitää tänne rahaa? Älä lyö itseä päähän, se käy kipiä. Sitten näihin suojelukohteisiin ja näihin hiilinieluihin, niin minä olen pistänyt merkille tässä lyhyen poliittisen urani aikana, että vihreässä ideologiassa nielut muuttuu päästöiksi ja menot tuloiksi. Näin on käynyt taas. Taas perusteltiin sillä, että nyt meillä on hiilinielu kavonnut ja pitää tehdä toimia. Se on vihreä kikkailua, ei mitään muuta, se on sitä ideologiaa. Tilanteet muuttuu vuosittain, milloin mihinkin tutkimukseen vedota. Ja sitten vielä yksi kysymys. Tämäkin kohdistuu teille vihreät. Mikä on se kohde, me kysyin tämän kyllä eilenkin, mutta kysyn uudestaan. Mikä on se kohde, luonnonsuojelukohde täällä Rovaniemen metsissä, mitä luonto ei itse osaa suojella? Ja tarkoittaako se sitä? Onko sulla jotenkin hauskaa sinä eturivissä vai? No hyvä. Joo, tämä on stand-upia parhaimmillaan. Mikä on se kohde, mitä Rovaniemellä pitää suojella ja keltä? Esimerkiksi niissä luonnonsuojelukohteissa, kun te niitä haluatte lisää. Ja lopuksi, hyvää joulua. No niin, kiitos.